Kelis moi! Tää on mun toinen video ja tää on sit ainakin 35 kertaa uusiksi, koska mä aina teen jotain väärin ja sit se aina poistuu. Niin toivottavasti nyt mä en tee mitään väärin, mut siis ei kun rupaattelu loppunut ja ei kun vain videoon. Aini video siis jo. Moi! Nyt on tiistai. Tuolla paistaa aurinko. Voitteko te hei uskoa? Ja mulla on täällä niin vihkonen pöllö. Sitten eilen itse tein tällaisen korin. Oma suunta on todella huono valaisuus, sen takia ikkunalla näin. Mutta tää on tällainen höpötysvideo taas kerran. Ja kun mä editoin tätä, että jossain vaiheessa niin niin, editoin jossain vaiheessa ja mä nyt tässä ilmoitan, että mä tuun tekemään joskus haasteita ja tilatkaa Sentuuks kanava. Ja sitten mä oon siinä nauruhaasteessa mukana. Niin. Kyllä. Ja tällaista. Maideja tulee joskus ja pelivideot joskus. Askarteluvideoja tyyliin ja muuta vastaavaa. Tai sitten joku huoneen esittely. Se tulee varmaan tämän videon jälkeen. Ehkä tänään, en varma. Minäkin editoinkaan näitä videoita. Ehkä teen videoita nytten. Mutta sitten mä en editoikaan niitä. Koska editoiminen on mulla aika nopea ja tovaa. Koska mä teen puhelimella semmoisella kuin Vivo-video. Se on todella helppoa. Se menee sitten suoraan YouTubeen. Siitä, että mä sit kuvaan kaikki mun puhelimella, mutta on joskus kameran. Ehkä. Niin. Tuon esittely tulee ehkä tänään. Ei ehkä tänään, mutta ehkä huomenna tai kuupäivä. Kun jaksan editoida sitä taas kerran. Mutta tää on sitten oikeesti magia. Mä tykkään. Toi tupsu vähän iso, mutta tämä viikko on sen siskoltani. Ja täällä olin tähän sisällä jotain tavaraa. Ja tän tulee, tän ehkä sellainen, mä kirjoitan näitä videoita. Mä oon tehnyt jo. Ja, mutta tää video voi olla hirveän pitkä, koska tää on tämmönen höpötysvideo. Ja niin, että mä sanoin viime videossa, että mä oon mette. Mutta mä oon 11-vuotias. Täytän tänä vuonna 12. Täytän joulukuussa, 2. päivä. Oon 04. Kiitos loppuun. Ehkä mä nyt kumminkin teen vähän kaikkea. Tän ehkä mä editoin nytten, koska mä menisin saada poistaa videoita, kun mulla tän voi olla vaan 5 minuuttia. Tää video. Mut mulla on jotain tyhmältä, kun mulla hiukset kiinni, tulisiko mä suikusta. Huone esittelyssä mä voin vaikka täällä millaisilla vaatteilla, koska oli sitä vanhuonetta. Mut eli. Ai niin, sanoin, että mulla on sairaasti viikkoja. Ja kaikkea mun kameran piirtää jo.